it shines so bright. Got the ladies all dressed like a Friday night. Yeah, when you shine your lights like we all grow wings and it's all alright. Yeah, and we are okay and everybody's hot cause we all won't play. Yeah, and turn the whole place out when the sun open up saying enchanté. We've been working hard, we go party even harder. Then kiss my God, he's the queen of Mastercard. Limit just the stars, but the moon we on the night. Doing what we like today, like We're gonna outrun. Moi sitä. Niin mun hampaita. Niin kuski. Love someone to see the rush through you away. No, näyttää positiiviselta. Sain video! Hei, älä ravaa, mä en pysy sun naaman tahis. Ai, et sä ravannutkaan? Aama. Mitä sä Eve teet? Älä nyt kuole. Oikeesti tuskallista. Sun pitää treenaa sun vatsalihaksia enemmän. Pitää hengittää, kato. Se on ihan hyvä juttu, että sä pysyt hengissä. Mä unohan aina. Se ei oo niin luonnollista. Niin, eihän se oo joo. Ei, mut harjoitus tekee mestari. Tää on. Siinä. Ei missään. Se pää katos. Se mikä laama. Mä tiedän! Mä vaan keskityn mun istumiseen. Tuleks vielä joku? Loppui. Kuvata sen raivoja. Ota mulle, missä sulla on rusketusraidat. Piirrä ne kartalle. Taas me lauletaan tää. Näytä mulle. Ai. Everybody just... Sama kai. Oh. Viskat sen. Tsemppa viskaje. Alte vihaa. Tonight on the floor. En mä muista. Huutaa kannusta sampanjaa. Poika on tullut kotiin. Poika saunoo. Huutaa kannusta sampanjaa. Poika on tullut kotiin. Ja BB Kuchikeni laukkaa siellä pitkin. Mikä? Pappa puomin hyvä. Pappa, laiva se siellä menee. Missä töissä, missä myymällöissä, vähän jäissä, missä häissä. Matsi, onnet meillä on tatsi. Vähän jäissä, missä häissä. Shake that. Sun pitää nyt shakeata se. Shake that. En mä osaa sitä. Moi! Mieskeskusteluja täällä menee nyt juuri. Kuvaakohan se nyt? Ei. Nyt se niinku kuvaa. No niin. Me love me, say that you love me. Fool me, oh how you do. Mun kyllä käveli pomppia. Kiss me, say that you miss me. Tell me what I wanna hear. Tell me you love me. boy, you got my heartbeat running away. Living like a problem is coming your way. Can't you hear that cool? Please, älä. Tuliks kaunista kuvaa? No niin, oota siihen. Missä sä meet? Siinä. Ihan vähän oikealle. Kumpi on? Tule! Alas! Siinä on toinen puomi! Alas! Se pitää mennä ali.
Meidän huoneessamme kävi lintu. Tossa se tuholainen on. Nauraa meille perkele.